On pakko painaa pitkää päivää. Vain siten homma hoituu. No way. Ja ote ehdoton, niin aina ammattimiehen on. On pakko painaa pitkää. Koska mä ammattimies, mä panan tääl kannella ties. Aamusi ei vaan naurata, mä voin mun hanskat naulata. Mun asenne tarvii asennust, kun asiakas kyselee alennust. Ja naapuri vielä sotapalvelus. On pakko painaa pitkää. Liksa juoksee kun minäkin, tukka märkänä pitkin pitäjiin. Ihan sama vaikka ostaja kaukana, pakko tää imuri on jollekin kaupata. Tulin paperia monistamaan, Amerikan unelma todistamaan. Ja kohta on varmaan jo omistaja siksi. On pakko painaa pitkää.